MC Reachin studioon on tullut hyvin mieluisa vieras, Maaretta Tukiainen, ja ei tullutkaan mikään ihan pikkuinen kirja mukanaan. Ja kirjan nimi on Luova tila, tulevaisuuden työpaikka. Tämä on mun mielestä ensimmäinen kirja, jonka rakennustieto on kustantanut, jota on täällä MC Reachissä käyty läpi. Maaretta vaikuttaa Subilla, onko se nyt sitten kanavajohtaja, ja sitten sulla on oma firma Moodit, ja sitten sä oot sisustusarkkitehti, ja sulla on monta koulutusta, mutta mun täytyy sanoa, että aika hienon kirjankin oot saanut aikaiseksi, ja oliko se niin, että rakennustieto oli kustantajana se, koska tämä on oikeastaan myöskin kuvakirja? No kyllä, se tietenkin vaikutti siihen, että kenen kanssa halusin sopparin tehdä, että he oikeasti halusivat sitten panostaa myös siihen visuaaliseen laatuun ja tekevät tietenkin siinä ihan todella hienoa työtä suomalaisena kustantamona, että ei moni kustantaja pääse samalle viivalle. Ei, ja tämä on niin kuin meillä kotona, niin tämä on ollut olohuoneen pöydällä oleva kirja sen takia, että tätä voi niin kuin katsella. Mä tiedän, miten sä oot ajatellut, kun sä oot tätä kirjoittanut, että miten tämä pitäisi lukea? Anna nyt lukuvinkki, että kun ihmiset rientää tätä ostamaan, niin miten tätä niin kuin pitäisi maistella? No mun mielestä lukutapoja on just niin monta kuin on ihmistä, eli jos joku haluaa pitää kahvipöytä selailukirjana, niin sopii mainiosti. Sitten jos joku haluaa alleviivata, niin suosittelen sitäkin. Joku on kyllä sanonut, että tätä tuntuu vaikealta alleviivata, mutta kun haluaisi alleviivata. Mulla itsellä on semmoinen tapa, että olipa kirja miten hienon näköinen tahansa, jos se on mulle niin kuin se viesti, mikä siellä tärkeä, mitä lukee, niin kyllä mä reippaasti kääntelen noita hiirenkorvia ja alleviivailen, että miten se tärkeiten sua parhaiten palvelee, niin niin käytät. Joo, tämä oli sinänsä ihan hauska, että vaikka tämä on niinku ehkä niinku poikkeuksellinen kirja, niin tämä kuitenkin sitten lähdeluettelostaan esimerkiksi tai tuolta, niin sieltä tulee monta kirjaa, jotka mäkin olen niinku törmännyt. Eli sinänsä tämä, niinku, olisiko tämä iso kuva tässä nyt sitten taustalla joku innovaatio tai niinku kyky uusiutua ja kyllä luoda. Kyllä, sitä kyllä kai tämä on. No se on aika paljon sitä, että miten työpaikoilla voitaisiin organisoida niin kuin toiminnot tilallisesti niin, ja virittää niihin ikään kuin oikeanlainen tunnelma niin, että sitten innovatiivisuudelle olisi siellä mahdollisimman suotuisat olosuhteet, koska hirveän vähän kiinnitetään siihen asiaan huomiota, ja sillä on kuitenkin aika monen tutkimuksen mukaan iso merkitys. Et justiin oli julkaistiin Ekonomistissa, mun mielestä raportoitiin siitä, olisiko ollut viime kuussa, että esimerkiksi koirien tuominen ryhmien ongelmanratkaisutilanteisiin, niin oikeasti tutkimustulosten mukaan lisäsi niiden ryhmien innovatiivisuutta. Eli kaikki tietää, että meilläkin oli tänään verttikoira tuolla toimistolla äsken, ja niin kuin aivan eri tunnelma. Meiltä syntyi kevään tagline kuin vettä vaan. Vertti osallistui päätöksentekoon, ei ole mun koira, vaan kollegan koira, ja kaikilla oli tosi hyvä fiilis. Eli näin. Mites niin kun tämän kirjan sisältö nyt näkyy vaikka niin kun sun työpaikalla Subissa? Oletko siellä niin kun päässyt soveltamaan sitä? No siellä valitettavasti on niin, että ne prosessit on tehty jo ennen niin tämän kirjan kirjoittamista. Osin ehkä tämä teema ja sen tärkeys kumpuaa niistä kokemuksista, mitä on sieltä työpaikalta. Mutta päällisin puoli meillä on kyllä hyvät tilat, ja meillä on semmoisia epämuodollisia kohtaamisen paikkoja, joiden puolesta tosi paljon puhun, ja meillä on magneetteja, niin kuin esimerkiksi juoma-automaatit ja tällaiset, ja meillä saa tuoda koiria töihin, ja niin kuin, ikään kuin puhutaan sen puolesta, että ihmisellä on vapaa, kaikilla on vapaa kokoontumisoikeus, ja periaatteessa kaikkiin palavereihin voi tulla, jos ei ole erikseen sanottu, että tämä on vaikka joku johtoryhmän kokous, no, niin no saa mennä. Et niin kuin avoimet ovet, meillä on paljon läpinäkyvyyttä, että neukkareiden seinät on lasia ja tällaisia asioita, että siellä on paljon kyllä varmaan näitä samoja ajatuksia, mutta ne on tehty kyllä ennen tämän kirjan ja koko opiskelun alkamista, ne jutut. Se on aika hauska, koska tämä tavallaan luovuus usein assosioidaan tavallaan villiin ja vapaaseen, niin aika moni asia, mitä sä täällä kuvaat, niin on kuitenkin, niissä on niinku selvästi niinku prosessi, tavallaan se etenee se asia. Joo, ja sitten itse asiassa mun mielestä se on sellainen asia, mihin ei ole kiinnitetty työpaikoilla tarpeeksi huomiota, että jos ajatellaan, niinku, mikä auttaisi innovatiivisuuden lisäämistä, niin yksi on se, että oikeasti perustetaan poikkitieteellisiä ja taiteellisia ryhmiä vähän Aalto-yliopiston, Stanfordin yliopiston tapaan, eli ihmiset oppisivat puhumaan samaa kieltä, vaikka ne on eri siiloihmisiä. Mm. Eli saatais ne siilot nurin niin kuin aidosti, ja sitä kautta opittaisiin toisiltamme ja pystyttäisiin oikeasti nousemaan seuraavalle tasolle. Mutta sitten se toinen asia, niin kyllä niihin tiloihin pitäisi pystyä niin kuin vaikuttaa. Että
Että sen sijaan, että me ajatellaan, että kuinka paljon nuppilukua tarvitaan, niin että tavallaan ajatellaan tehokkuutta. No, työ on muuttumassa. Itse asiassa yksin tehtävä työ voidaan tehdä missä vaan. Moni tekee mieluummin kahvilassa tai omassa kodissaan tai missä vaan. Microsoftilla on hirveän voimakas tämmöinen ajatus tästä ja mun mielestä se on aika fiksua. Koska sitten tullaan siihen, että ikään kuin työpaikka onkin se sosiaalisen kohtaamisen ja sen ryhmätyön tyyssiä. Ja kun se ymmärretään, niin silloinhan ne neliöt laitetaankin ihan eri tiloihin kuin siihen, että kenellä on oma konttori. Tai tarvitaanko ollenkaan kiinteitä työpisteitä. Kumpi tila on helpompi muuttaa luovaksi tilaksi, uusi vai vanha? No, molemmissa on mahdollisuuksia. Eli varmaan tietysti ihannetila, jos ajatellaan, että mitä tahansa toimintoja sitten täytyisi voida sinne implementoida, niin tämmöiset vanhat tehtaat, missä nytkin istutaan, niin ne on aika oivallisia siihen, koska siellä ei tarvitse lähteä purkamaan, vaan voi enemmänkin ryhtyä rakentamaan sen kokoisia jaotteluita niin kuin niille tiloille, kun on sitten suotavaa tai tarkoituksenmukaista kulloinkin. Mutta kyllä koppikunttoreissakin sitten pistetään vaan seiniin hajalle ja lähdetään miettimään. Olennaista, mikä mun mielestä hirveän monesti yrityksistä puuttuu, on se, että ne ihmiset, jotka itse käyttävät niitä tiloja, niin mistä syystä kukaan ei useimmiten ota heidän mielipidettään huomioon. Suomessa on vähän tällainen Alvar Aallosta juontuva perinne, että arkkitehti on Jumalasta seuraava ja se, mikä on hänen sormistaan alas pudonnut, siihen ei ihmisen sovi kajota, mikä on mun mielestä hiukan vanhanaikainen tai aika paljonkin vanhanaikainen niin kuin tapa. Ja se, miten tämä meidän firma Moodit toimii, niin me tehdään aina tämmöinen osallistava workshop-työskentely alkuun, jossa kerätään kaikki se hiljainen tieto, mikä siinä ihmismäärässä on, jotka siellä työskentelee niin tarkasti kuin voidaan. Ja yhdessä luodaan se ihanne visio siitä, millainen se tila on, jossa kaikki voi parhaalla mahdollisella tavalla tehdä sitä omaa pelipaikkaa. Ja sitten vasta tulee se suunnitteluvaihe. Joo, se oli aika jännää, että tämä kirja ei ole ollenkaan niinku teknologiahömppää, koska hirveän useastihan kun ruvetaan tilan suunnittelussa, niin sinne niinku teknologialla korvataan sitä, mitä ajattelua. Niinku ajattelua. Siinä mä olin niinku onnittelut siitä, että tavallaan sä et ollut lähtenyt sille polulle, koska siitähän olisi voinut niinku kimpuavat seinät piilotetut kaiuttimet ja siis kaikki siis niinku, mun mielestä niinku excuses enemmän kuin tavallaan niitä varsinaisia asioita. Minkälaisia kommentteja sä oot ihmisiltä saanut, jotka on tämän kirjan ottanut tukevasti käsiinsä? Mä oon saanut itse asiassa tosi paljon semmoisia niinku haltioituneita puheluita, tai niinku, että tää on aivan samaa ajattelua kuin minä, tai että hei, mä oon tekemässä tästä samasta teemasta opinnäytetyötä, että se sun lähdeluottelu on mulle korvaamattoman arvokas. Et mä oon saanut semmoisia niinku, vähän semmoisia hurmoshenkisiä yhteydenottoja. Ja sitten varmasti tulee myöskin niin kuin jotkut ne, jotka on ihan eri mieltä, niin ei ehkä sitten kommentoikaan, mutta että se palaute, minkä on suoraan tullut mulle, niin on ollut hirveän positiivista. Se on kyllä yllättänytkin mut, koska mä tiedän, että tämä ikään kuin kyllä vähän haastaa nykyistä ajattelua. Mm. Mutta sitten, että moni on sanonut, että tällaista tarvittaisiin. Ja sitten mä ikään kuin ajattelen, että mulla on lupa ajatella epäortodoksisesti näistä asioista, koska mä tulen ikään kuin muusta taustasta. Että jos mä olisin 20 vuotta ollut arkkitehtuuri niin kuin piirien sisällä, niin en mä olisi ikinä pystynyt kirjoittamaan tällaista. Mm. Koska mä olisin jo niin indoktrinoitunut niihin niin kuin reunaehtoihin, joiden lailla on ajateltava näistä asioista. Et mun mielestä on vaan niin kuin puheenvuoro, että hei, voisiko näinkin ajatella? Voisiko tässä olla jotain? Mikä on se yksi tai ensimmäinen kysymys, jonka joku henkilön pitäisi kysyä, kun se rupeaa miettimään niin kuin tilan muutettavuutta luovammaksi? No kyllä se on se ensimmäinen, että mikä se meidän ydintehtävämme on? Mikä on se meidän niin kuin bisneksen ydin, joka me halutaan jatkossakin turvata? Ja lähtee, niin tämä menee niin hyvin niin kuin strategisiin kysymyksiin, eli niin kuin, ja että halutaanko se jatko sitten pitää täällä näissä tiloissa. Et kyllä aika paljonhan tämä menee siihen, että mitkä osiot töistä tehdään jossain muualla, me ostetaan ne muualta, tai me tehdään yhteistyössä niin kuin kumppanuuksien kanssa ja muuta. Eli se voi vaikuttaa ratkaisevalla tavalla niin sen tilan tarpeeseen. Että jos pikkasen on ajateltu, enkä tarkoita tässä nyt mitään outsource-tyyppistä niin kuin lähtökohtaa, vaan ylipäätään, että muutokset tulee tapahtuu jatkossa niin nopeasti, että toimialat voi, niiden rakenteet voi muuttua niin nopeasti. Eli semmoinen, niin kuin, että tilataan painokoneita, joiden kuoliutumisaika on 30 vuotta, tai niin kuin ostetaan kiinteistöä, niin se voi olla vähän väärä tie.
Hei, nytpä suosittelen kaikille MC Reachin katsojille, että etsikää tämä kirja käsiin. Luova tila, tulevaisuuden työpaikka, Maaretta Tukiainen. Ja jos pääsette kuulemaan Maarettaa joskus, niin jos se on lähelläkään näin hauskaa kuin sua on ollut haastatella, niin menkää ihmeessä kuuntelemaan. Kiitoksia, kun tulit käymään. Kiitos tuhannesti.